Oslo on oikein mukava, mutta kovasti kallis paikka. Siellä on pullaa ja on viikinkejä, Heyerdahl ja napatutkimusalus Fram. Mutta yllättäen myös hiihtokeskus Holmenkollen paljastuu varsin jännäksi paikaksi muutenkin kuin vain Hyppyrimäen modernin arkkitehtuurin suhteen. Nimittäin itse en ole hiihtänyt lainkaan kouluaikojen jälkeen, mutta hiihtämisen historia ja siihen Norjassa liittyvä naparetkeily ovat todella kiinnostavia. Lisäksi hiihtomuseossa on myös interaktiivinen osa, missä voi tutustua itse omakohtaisesti talviurheilun fysiikkaan ja siinä vieressä kerrotaan myös ilmastonmuutoksesta ja miten hiihtoväki koittaa sopeutua siihen. Suosittelen hyvin kylmästi.